Hyvää tiistaita. Tässä onkin jo oltu 8 asti herseillä. Nyt muista sä tehdä semmosen tempun, että syö vähän eväästä tuossa. Täällä on vielä sitä ruokaa viikonlopulta, niin yksi täysi ja tuossa on vaija. Tosiaan oli jalkoja tulleen pikkuhiljaa, niin korvista ulos tämä eväs. Niin jonne kyy semmoinen, että ei tätä yhdellä käillä saattoon. Katsellaanpa kohta. Joo. Näin tuossa kahtelen, että siellä on tullut aika hyvin nyt uusia katsojia, että tervetuloa vaan kanavalle ja welcome to the channel. Joo. Erittäin mukava yllätys oli tuossa, kun kävin kattoo. No joo. Eipä sitä tullut kuvattua sitä ruuan mussutus, kun se alkoi tuo puhelin soimaan, niin ei sitä saanut sitten kuvattua sitä. Tosiaan kävin tuossa kaupassa mutkan. En mitään ihmeellistä ostanut, vähän täydennyksiä, että huomenna tai torstaina käydä sitten paremmin kaupassa. Joo, semmoista juttua. Jotenkin on viikonlopulta jäi muutama olut tuohon, niin ne kyllä on jotenkin ollut niin vaikea saada niitä juotua pois, että häiritsee ihan. Mutta en tiedä, olisiko nyt tässä vaiheessa sitten tullut jo olueen, niin tuo kiintiö niin sanotusti täyteen. Mutta joo, ei sekin olisi ihan hyvä juttu. Katsotaan, minä taas pysyä yhdessä kohtaa. Joo, niin kävin tuossa tosiaan Seppelinissä kaupassa. Yhden pikku pätkänkin kuvasin siitä. Minä pääsen tähän videon loppuun sitten. Mutta joo. Niin, olihan mulla semmoista juttua, että mä tein jossakin vaiheessa niin tuon sähkön kulutushomma, tai miten se voisi sanoa, tuosta ilmastointilaitteesta, että kuinka paljon se on niin kuin viepi sähköä. Mä tuossa jo kävin vähän kahtelemassa tuolta sähköyhtiösivulta, niin vähän mennäisin leukapuota. Että tuossa oli esimerkiksi ensimmäinen päivä, kun se oli, niin siinä oli melkein, vähän reilu tuplat oli mennyt sähköä. Se täysillä tuolla posotti useamman tunnin ihan testimielessä. Niin nyt pitää eri asetuksia tuosta testata ja katsoa, mikä se on sitten se sopiva siihen. Että eilen, mutta siitä sitten pitää tehdä myöhemmin sitten juttu. Tässä sitten vaikka pari viikkoa tässä nyt seuraan sitä asiaa. Että miten tuossa vähän testaa, että miten se on. Nythän nyt tosin vähän näytti siltä, että juhannuksena ei mitenkään hirveän lämmin keli olisi. Että mutta joo. Sekin jää sitten. Se on oikeastaan ihan hyvä, että sitä ei tuu, niin sitä ei tarvitse laitetta posotuttaa sitten tuossa. Ensi viikolla voi olla, että tulee taas jäkkiä pullo. Se on vielä vähän arvotus, että tuleeko se. Senpä näkee sitten. Täytyy tuossa
samalla kauppareissulla käydä sitten edellisestä videosta, minkä oli tuossa, niin näytin sen Coca-Cola-tarjouksen, niin se pitää käydä kyllä hyödyntämässä. Että tuota... Tämä vielä, joo, mihin asti tämä on? 25. päivä asti on K-supermarketissa tuo Coca-Cola-tarjous voimassa. Eli 2 kertaa six-pack, niin 6 euroa. Se on jo aika halava. Siitäpä ei ole kauan, kun se oli jossakin missä City Marketissa, vaan missä se oli, niin se tarjous oli, niin 5,95 oli tuo edellisen kerran, kun oli tuota noin tuo. Oottakaa. No niin. Niin edellisen kerran oli tuota noin se tarjous. Just sopivasti silloin, kun oli sitä jackia, niin näkyy olevan noin. Mutta joo. Semmoista. Mikäpä se nyt alkoi? Oi. Joo, sieltä tuli vissiin. Taisi tulla viesti, että poika on vissiin tulossa kyllä. Skootterilla tuossa ajelee. No! Ei, nyt ei uskalla mennä. Joo, eiköhän siinä ollut jo vähän lätinää ihan tarpeeksi. Katsotaanpa, mä pääsen Prisman videopätkän tähän tota noin perään. Se on moro, eikö seuraava video. Prismassa on 100 päkkiä, niin 88 euroa.